Ihminen pelkää aikaa, aika pelkää pyramideja, sanoo arabialainen sananlasku. Ketkä läsnäolijoista ovat henkilökohtaisesti olleet Giisassa suurten pyramidien juurella? No niin, todellakin pyramideilla jälleen. Ja ehkä olette samaa mieltä kuin minäkin, että kävi siellä kerran tai kävi siellä useammin, niin se elämys on, etten sanoisi, henkeä salvaa. Ja sitten lähdetään liikkeelle. Jo ensimmäisestä dynastioista alkaen egyptiläisillä oli käytössään kulttirakennustöitä aloitettaessa meidän peruskiven muuraustamme vastaava niin sanottu langanpingotusseremonia. Siinä hallitsija tai hänen edustajansa yhdessä historiankirjoituksen jumalatar Seshatin kanssa löi paalut ja pingotti langat tulevan rakennuksen pohjakaavioksi. Rakennuksen perusviiva määriteltiin tarkoin tähtien tai auringon senhetkisen aseman mukaan. Käytäntö oli voimassa koko faraonisen Egyptin ajan ja tulos oli yleensä jälkikäteen mitaten hämmästyttävän tarkka. Virhe oli yleensä alle asteen. Miksi näin suuri tarkkuus? Kun tuleva temppeli tehtiin jumalien asunnoksi maan päälle palaksi taivasta, se oli vastattava tarkoin taivaan tilannetta. Muuten ei ehkä nirppanoppa jumala suostuisikaan sijoittumaan talonsa maan päälle. Toisaalta temppelien suuntaaminen kuolemattomien ja virheettömien eli navanympäristötähtien mukaan teki toivottavasti rakennuksestakin tuhoutumattoman. Suuria pyramidia rakennettaessa taivaan systemaattista tarkkailua eli tuntivahtikäytäntöä ja langan pingotusta oli harjoitettu ainakin 500 vuotta, joten pyramidin suuntaamiseen tarvittavaa osaamista varmasti löytyy. Ja sitten mistä on peräisin pyramidimuoto? Pyramidimuodon selitykseksi esitetään tavallisesti kulttuurinen kehityskulku, ensin hautakumpu, sitten mastaba, sitten porraspyramidi ja siitä sileä pyramidi. Pyramidimuodossa on nähty myös kuolleen faraon pyramiditeksteissäkin mainitut nousuportaat taivaalle tai auringon säteiden viuhka pilviaukosta. Allekirjoittaneen suosikkiteoria on se, että pyramidimuoto symboloi Niilin tulvan laskiessa veden alta paljastuvaa ensimmäistä kumpua, niin sanottua alkukumpua. Meillä Pohjolassa lumen alta paljastuva kevään ensimmäinen pälvi herättää ehkä samanlaisia tunteita. Pyramidimuodolle voidaan johtaa myös kansantieteellinen ja hyvin arkinen selitys. Siinä kuvassa yksi. Tehdään tuulensuojaksi ruokoseinäinen pyöreä maja, jonka halkajaksi valitaan 7 kubittia, eli egyptiläistä kyynärää, eli halkaisija on hieman yli 3,5 metriä. Sellaisia näkee Egyptissä vielä tänä päivänäkin. Ruokomajaan tehdään aurinkosuojaksi kartiokatto, jonka korkeudeksi löytyy luontevimmin 1/2 majan halkaisijasta, eli kaltevuudeksi tulee 45 astetta. Muutetaan pyöreä maja yhtä suureksi nelikulmaiseksi majaksi, kun pinta-alaa ei oikein osata laskea. Yhtä suuri maja on se, missä 4 seinän yhteenlaskettu pituus on pyöreän majan seinän pituus. Kun tähän majaan tehdään äskeisen korkuinen kartiokatto, tulee katon kaltevuudeksi hiven alle 52 astetta, eli Keopsin pyramidin kaltevuus. Jätetään seinät pois ja kerrotaan vielä ruokomajan mittoja egyptiläisen kertotaulun tapaan 3×2 ja sitten 10 ja saadaan pyramidi, jonka korkeus on 280 kubittia ja sivun pituus 440 kubittia, eli Keopsin pyramidin mitat. Vanhemmassa farao Tsoserin temppelirakennelmassa on kivestä tehtyä ruokomajarakenteiden jäljittelyä, miksi ei myös suuressa pyramidissa voisi olla muisto tästä. Egyptiläisillähän oli vanhan säilyttämisen tarve suorastaan pakkomielteenä. Keopsin egyptiläisittäin Kufun
Pyramiidi ei siis todista, että egyptiläiset olisivat tunteneet ympyrän kehän suhteen halkaisijaan eli matemaatikkojen piin. Herodotos väittää antiikin perimätietoon pohjaavassa miltei vihamielisessä selostuksessaan, että pyramidia tekemässä oli 100 000 orjana raatavaa miestä tulvien aikana. Rakennusurakkaa voidaan tarkastella myös puhtaasti fysikaalisena ongelmana, kun tiedetään, että kaiken takana oli ainoastaan ja vain ihmisten lihasvoima. Arvioidaan ja lasketaan kaikkien kivien nostoon sidottu potentiaalienergia, ja kun tiedetään yhden ihmisen päivittäinen työpanos, on helppo laskea, millä minimiväkimäärällä selvittiin, jos koko rakennusaika oli 23 vuotta. Tulos on hämmästyttävän pieni luku, niin kuin huomaatte. Väkeä tarvittiin enimmillään rakennustyön alkaessa 13 000 henkeä. Ehkä todennäköisin organisointiratkaisu oli muutama tuhannen ammattilaisen työvoima, joka ahensi koko ajan, ja tulvien aikaiset suurtalkoot, joissa muuten joutilasta väkeä oli kymmenin tuhansin. Kun tiedetään, että suuressa pyramiidissa on 3 miljoonaa lohkaretta, on helppo laskea, että yli 2 vuosikymmenen ajan joka toinen tai kolmas minuutti valoisana aikana yksi kivilohkare oli sijoitettava lopulliselle paikalleen. Tehtävä ei siis ratkennut vain väkeä lisäämällä, vaan organisointiongelma oli ennen kaikkea logistinen. Oikea kivi oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Jos rakentamisen päävastuun kantoi Keopsin serkku Hemon, hän on silloin kiistatta historian ensimmäinen suuri logistikko ja huippuorganisaattori 4500 vuotta. Käytännössä olevat työkalut olivat mittatangot, luotilanka, rakotähtäin, vatupassi pituusmitta ja kivivasarat. Hakut, meisselit ja sahat olivat kuparia. Millainen oli sitten loppuosaltaan paljon pohdittu kivien haalaustie? Alkuosana toimi tietenkin Niililtä nousevan juhlakulkuetien pohja. Kokeissa on todettu, että 2,5 tonnin kiven vetämiseen reen tapaisessa telineessä kaltevaa vetisellä savella liukkaaksi tehtyä alustaa myöten riittää 6-8 miestä. Heidän tuli siirtää kivi louhimolta pyramidille noin viikossa, jotta aikataulussa pysyttiin. Kivet kohotettiin ylös paikalleen kallistelemalla ja kiilaamalla. Väkipyörää ei tunnettu, vain vipu. Herodotoksen mukaan pyramidit viimeisteltiin ylhäältä alkaen. Jos näin oli, rakentajien nerokas innovaatio oli siis käyttää pyramidia itseään rakennustelineenä, kuten nykyiset pilvenpiirtäjien tekijät toimivat. Kiven haalaustie oli silloin loppuosaltaan keskeneräisessä pyramidissa kiertävä 15 nouseva ramppi. Herodotuksen kertomus nostorijärjestelmästä on epämääräinen ja ilmeisesti paikkansa pitämätön. Oliko haalaustiessä puukiskot ja tai puupölkyt, emme tiedä. Puurullia ei käytetty, tarvittavaa puuta seetriä ei ollut tarpeeksi. Suurin pyramidin pohjakuvio on täsmälleen neliö, jonka sivujen pituus on meidän mitoissamme noin 230 metriä. Pyramidi lepää tarkoin pääilmansuuntien mukaisesti. Kun sanon tarkoin, totean, että sivujen suuntausvirhe oli alle 1/10 astetta. Kuulitte oikein, 1/10 astetta. Ja pituuserot, sivujen pituuserot alle 20 senttiä. Ja nurkkien korkeuserot alle 15 senttiä. Kun tiedetään 3 suuren pyramidin rakennusjärjestys ja ajankohta, jonka väitän olevan noin 2450 ennen ajanlaskun alkua, voidaan suuntauksen samaan suuntaan kasvavista hyvin pienistä virheistä päätellä, että rakentajat käyttivät pohjoissuunnan määrittämiseen 2 navanympäristötähden, pikkuotapan Kokhabin ja ison otavan mitsarin välistä suoraa, joka kulki melko tarkoin taivaan silloisen pohjoisnavan yli. Kun luotilanka yön oikeana hetkenä peitti EM-tähdet taakseen, se osoitti pohjoiseen.
Pyramidin korkeus, joka alun perin oli 146 metriä, ja rapiat päälle on nyt 137 metriä. Huipulle on siis syntynyt tasanne. Pyramidissa lasketaan olevan 2,3 miljoonaa, noin 2,5 tonnin painoista lohkaretta. Kuori, joka alun perin oli Turan valkoista kalkkikiveä, on täysin hävinnyt, ja vanhan Kairon hyvin monet rakennukset ovat siitä saaneet seinäkivensä. Samoin alimmat punagraniittiset kuorikerrokset, kiviaines on peräisin pyramidin läheltä, Niilin vastarannalta, nykyisen Kairon reunalta. Hautakammioiden ja joidenkin käytävien seinät ja katto ovat Assuanin graniittia ja suurimmat lohkareet painavat aina 45 tonniin asti. Pyramidissa on kolme kammiota. Alin maanalainen on peruskallioon louhitun laskevan käytävän päässä ja selvästi keskeneräinen. Samoin sijoitettu kammio löytyy monista muistakin pyramideista. Muihin kammioihin vievät käytävät ovat nousevia. Keskimmäistä kammiota nimitetään perinteisesti ja todennäköisesti väärin kuningattaren kammioksi ja ylintä kuninkaan kammioksi. Ja nyt tullaan sitten niihin arvoituksellisiin viistoihin putkiin, joiden varaan oikeastaan koko tämä minun visioni tässä perustuu. Ylimmistä kammioista pyramidin ulkopinnalle tai miltei pinnalle johtavat viistot, niin sanotut ilmanvaihtoputket. Niitä on 4 ja niiden läpimitta on 20 x 20 senttiä. Ne ovat tällaisia näin.